Katsotaanpa sitten seuraavaksi, miten konserniin saadaan lisättyä käyttäjiä ja minkälaisia käyttöoikeuksia näille voidaan antaa. Se käyttäjä, kuka perustaa konsernin, niin hän saa automaattisesti käyttäjähallitsijaoikeudet. Ja sen lisäksi sitten muita konsernin käyttäjiä päästään normaalisti hallinnoimaan ihan sieltä konsernin näkymästä. Eli tuttu paikka, mennään täältä taloushallinnon alta konserneihin ja varmistetaan, että se konserni, mihin käyttäjiä halutaan lisätä, on aktiivinen. Ja sen jälkeen tästä päästään muokkaustilaan. Ja täällähän oli näitä erilaisia välilehtiä, mistä pystyttiin erilaisia asetuksia tekemään, niin täältä löytyy konsernin käyttäjät kohta. Tässä tietysti kannattaa huomioida vielä se, että tähän näkymään pääsee vain ja ainoastaan silloin, jos käyttäjällä on oikeudet kaikkiin konsernin yhtiöihin. Mutta avautuu tämän näköinen näkymä. Vasemmassa laidassa täällä näkyy, mitä käyttäjiä konsernissa tällä hetkellä on. Ja automaattisesti tosiaan konsernin perustanut käyttäjä tulee tänne käyttäjäksi. Ja uusia käyttäjiä tähän konserniin saadaan lisättyä niin, että keskellä näkyy muut konserniyhtiöt ja aina kun nimestä klikkaa, niin oikea laitaa tulee tällainen listaus, missä näytetään, mitä esimerkiksi tytäryhtiön käyttäjinä on tällä hetkellä. Tällaiset käyttäjät, mitkä näkyy tässä keltaisella pohjalla, niin näitä ei ole vielä konsernin käyttäjiksi lisätty, eli tänne vasempaa laitaa, vaan ne voidaan lisätä ihan tästä täpästä klikkaamalla ja sitten täältä lisää valitut käyttäjät konserniin. Tässä tulee vielä yksi lisävalinta, eli voidaan valita, annetaanko käyttäjälle samalla oikeus myös konsernin emoyhtiöön. Jos tähän annetaan oikeus, niin silloin tämä käyttäjä pääsee tarkastelemaan niitä controller-osion konserniraportteja ja tunnuslukuja. Mutta jos tässä ei ole täppää, niin joka tapauksessa tämä käyttäjä pääsee katselemaan sieltä kirjanpidon raporttien puolelta ihan normaalia konsernin tuloslaskelmaa ja taseraporttia. Voidaan nyt tässä esimerkissä tehdä niin, että annetaan Kirsille tässä nyt sitten oikeus myös niihin controller-osion raportteihin. Näin, ja käyttäjä kun on lisätty, niin se tulee tänne vasempaa laitaa näkyviin. Eli nämä konsernin käyttäjät on niitä, ketkä näkee konserniraportit vähintään siellä kirjanpidon raporteissa. Jos sen lisäksi on annettu erillinen oikeus, niin he näkevät myös ne controller-osion konsernin raportit ja tunnusluvut. No, mitä sitten, jos käyttäjä pitääkin poistaa näistä konsernikäyttäjistä? Poistaminen ei ole sen kummempaa. Täältä löytyy jokaisen nimen perästä raksi, mistä saadaan poistettua. Tämä poistaminen poistaa siis ainoastaan tästä konsernin käyttäjälistauksesta käyttäjän. Eli ne käyttäjän muut käyttöoikeudet näissä muissa konserniyhtiöissä niin säilyy täysin ennallaan.